morjes tupeen. Nyt me tehdään videota, kun mä otan vähän Pokemonia. Mä sain pari päivää sitten eilen Pikachu itse asiassa. Mä oon kävelyttää heti, koska mä haluun Raichu. Mä oon kävelyttänyt tätä niinku, no vieläkin on tuplakändit, niin joo, ihan kiva. Täällä yritän vetää tonne yhdelle mun kaverille. Yritän, jos sitten mä avaatella tässä tässä videossa toi viimeisen eki. Mä vähän niinku mä menen tonne taakse. Melkein jäi kuule alla. Pitikin se nyt vähän tarkemmin myötä. Mä haluun, kattokaa mun XP. 2000, mä teen vielä vähän. Oi Samperi, älkää noita kiviä jättäkö. Perkulle kotti korviin. Mulla on 3 pokepallot. Sitten kun mä oon sillä kaverilla, niin mä saan tätä videoa. Itselle kai, että mulla ei niinku ollut matkaa latuuri kuule täällä näin. Oho se Miau pitäis olla siellä niin. Oho, hei taas kylmä. Äsken tee vähän läks. Sen jälkeen pääsi heti etti pokeja, kun iskä antoi luvan. Se oli aika nice. Ja no mä olisin ihan siitä vaan lähellä. Kumpa sinne tulisi Jynksi, siinä on ollut Jynks-paveni. Ja sitten mä halusin tässä videossa Pikachu. Tai sitten Aakanainen Nendo, koska mulla on se. Mutta mä otin mun kaverin kanssa Orkanainen. Ei Orkanainen! Grovalithe. Mä oon vähän uusia Pokemonia. Weebilbo. Tää on hyvä. Ei se kyllä mikään parhaat. Asidi, no tämä on saanut ainakin uutena. Missä se vetää sen? Tämä. Terraseni, Tentacrueli, Blizzard ja Acid. Parhaiten tää voi saada katsoa taas. Se on hyvä, kun tarvitaan. Kenen muki tuolla on? Volta. Nidoqueen. Aika huono. Mäkin voin tarvita mun kehä irti. Ei helkutti. Roniman. No huono. Joona Pitta on semmonen. No tää Joonas on aika hyvä. Kato, siellä on Jynks, pitää juosta. Siellä on Jynks, mä pääsen syyn. Äkki vähän, Jynks. No ei se ole ihmeellistä, se on Jynks, mutta mä en oo saanut kiinni vielä. Mulla on 3 Pokemon, eikä yhtään Rasperia. Täällä pitää saada Jynks kiinni. Joo, ihan nice. No vittu, siinä on miautu. Mä halutaan Jynksiä. Mitä lasku? Muilta kotona. Vasta 4. 2 tuntia voi olla. Mitä kerkeis paljon etsiä? Mä tiedän missä toi Jynks on. Mä oon niin tuttu kun mä en oo saanut Jynks. Joo, 3 Pokemolla. Pitäis saada se. Mä pääsin seuraavalle levolle. Mä en tiedä missä toi Jynks on. Gasly ja se. Jynks on tossa no. Jee. No Hunter. Älä on mikään kova Jynksi kuitenkaan. Tonninen on sillä aika huonot mahdolliset saakka Pokepallolla tonninen Jynks. Tossa noin pitäis olla Jynks. Hei. Tuu joo.
Se Jynx on tossa. Mutta se Jynx pitäisi tulla. Se Jynx onkin tuolla. Onko sitä paikkaa vaihtu? Joo, tommonen 700 ne pitäisi saada 3 Pokemonilla No Raspberries. Greedheadillä jää 1 Gäärit 1 Pokepallo. No niin, eiköhän se jää. 1, 2. Yes! Yes. Ihan se meni hyvä Jynksi. No se on sentään semmosenkin. Pokemon ei. Mun on silmät niiden. Tuli tommoset. 19 leveä. Mitäköhän tässä saa? 15 Pokepalloa. Joo, ihan se meni. Se Jynx meni mun. Niin huono Jynx on. Jynx on niin normaali Pokemoni. Minä jään sinut. Haluan sen. Minä haluan sinut. Training Kiss. Kato, mä osat tämänkin hällä päällä. 300, ei paha. Mä katsoin heti alussa mun. Joo, tää käski aika helposti. 1, 2, 3. Ei tuossa pahaa kästi ollut. Kato, mulla on jo Haunter. Ei Haunteri. Kato, mä näen. Jees, on olalla se Pikachu. Se on sepö. Se on pornomies. Oi, se on verkossa. Joku läski pikku. Hei Samberi. Raini. Tuo liike on niin eeppinen. Raimin Kiss. Joku pusu juttu. Ei se nyt ainakaan ketään meidän luokkalasta ainakaan pusu. Paitsi jotenkin meidän luokkalasta poikaa. Eikin oo. En tykkää naista. Se on väärästä kyllä. Miten alkaa sun lämmittää? Me niinku sai ihan tyypillinen Pokepallohäkit. Silloin siinä oli 2-tonninen kierrätys, se heitti 1 Pokepalloa. Ei ollut muita palloja, mikä Raspberry. Ja se jäi siihen. Se oli vaan oh my god. Oh my. Koferipasta se 3 kilsaa jo käveli. Mä saan tästä videolla ehkä se egin. No kyllä mä saan tää auki. Primer. Sen kassit on isot. Mun pelaajan kassit on isot. On vähän niinku kutsumoja. Kuka väri pitäisi olla eeppisempi? No nää silmät on vihreitä. Käppinä. Tämmönen punaisten käppi. Mitä oikein sovii? Tää farkut olisi ollut vähän siistimät. No tommonen on hyvä. Otetaan tämmönen ihan tavallinen, tää on siisti. Mun journaalit. Niin kovat journaalit mulle tää. Pikachu Vanda, Pikachu Vanda. Katsotaan mun ekaa journaali. Pitkäs Vanda Candy. Mä en muista kun mä viin. Aika huono. 5 items. 2 kilsa egi. Ja tää oli kova. Oikeus 4 items.
Mä löin sitä eilen. Mä löysin tämmösessä jatkuisena vai olisit se Pymbää. Pymbää. Florian. Kyllä mä arkanen. Ai kato mä tosi power-uppa. No mä power-uppa sitten. Power-uppa. Tän. Täällä on myös 12. Ei oo ihan eka. Häntä nousee pystyyn, häntä nousee. No silloin on ihan semi-hätiskus. Onko mulla jo 20 mukaan känniä? 19. Aika nopeasti tulee Pikachu-känniä. Se onkin niinku koulumatkalla. 2 Pikachu-känniä aina. Koska se on 2. Eikä paljon ehkä enemmän. Joo, mä lopetan, mä laitan sitten teille. Morjes, mä lopetan ihan heti. Sorry mad bro. It's a Drowzee. It's a Drowzee. Yli 500. Missä lomakaan vetää Drowzee? Mikä? No. Ei täällä oo helvetti mitään Drowzeeta. No. Mitä vetää tää takaisin? Vittu kun tossa teki yhtäkkiä heittäisiä palloa. Ostan kangasta. Kangasta. Siksi Hassa huutaa, hattu, temppu, tupu. Oi.